No moikka vaan kaikille, me aloitetaan tämä survi nytte. Eka kertaa mun kaveri hyppii tuossa mun vieressä ja se voi kuulua se ääni vähän huonosti. Mutta te saatte ehdottaa meidän seuraavalle videolle jotain tekemistä. Niin, että kirjoittakaa kommentteihin, että mitä te haluatte meidän seuraavaksi tekevän. Tai mikä ihme masuuni. Juu. Meillä kesti hetken saada täydellinen video, mutta meni ainakin 3 yritystä. Ei bugi. Jes, hyvä. Ja semmonen, joka ei pätki tai lagaa yhtään. Niin semmonen. Ja viimeinkin se toimii. Nee. Älä varasta kaikkea. Siis täällä on... Tää meidän kanava on tämmönen, että täällä voi esiintyä jotain muitakin tyyppejä kuin me kaksi. Mutta tää on niinku... Niin, jotka esiintyy tällä kanavalla. Jätkää. Mäkin tarviin porkkanaa. Niin tarvikin. No mun. Annat mun mennä. Vaan 7. Tää on 3 perunaa. Niin kertokaa mitä me seuraavaksi tehdään täällä maassa. Me tehdään kyllä muistakin peleistä videoita. Me tehdään kyllä muistakin peleistä videoita, älkää huoliko. Mutta tehän voitte kertoa mitä me tehdään seuraavalle videolle. Joo, mulla on ihan huonot tavarat jo. Te varmaan kuulette sen. No, Laittakaa joo, kommentteihin miten huonosti tää ääni kuuluu. No mä veikkaan, että ne sanoo, että se kuuluu ihan kun se ois käynyt vessanpöytässä toi puhelin ja tullut vedetty pois sieltä. No en minä tii. Ei tuolla ole jäätikkö. Ei oota, minäkin tuun sinne, kunhan mä craftaan mieka. Äkkiä pois täältä ennen kuin se tulee. Mä kuulin sinut! Mulla on jo miekka, mä voisin tulla hakkaa sut. Niin kertokaa mitä... Niin, Et sano tolle minulle. te päätätte mitä me tehdään seuraavaksi. Mihin sä menit? Täällä on yksi tämmönen jäätikkö täällä meidän kylän lähellä. Ei tää on meidän. Mehän lähetään täältä kohta. No niin, me lähettiin kyllä jo. Minä en oo lähettänyt vielä, mutta mä mietin missä ihmeessä sä oot. Mä oon tää... Toto jäätikkö sä tarkoitit. Tommosta isoa jäävuorta, minkä mä näen ja mitä kohti minä on tulossa. Juu, mä hypin täällä päällä jo. Joo, mä tarvitsen nähdä sua. Hei, täällä on jääkarhu. Älä koske niin. Jääkarhu. En koskekaan. Oota. Mä vaan seison tässä eessä. Ai. Jakku. Mä en lyönyt sua edes. Miksi sä hyökkäät heti mun kimppuun? Tästä mä Varmaan lyön sua... sijoitan sua Mä lyön sua kanalla. Mä lyön sua kanalla. Ota kanaa. Tilatkaa ja tykätkää videosta. Kertokaa mitä me tehdään seuraavassa jaksossa. Ainakin tällä jaksolla me ainakin ehkä rakennetaan talo. Mutta te päätätte mitä peliä me ehkä tehdään myös seuraavaksi. Me varmaan rakennetaan tässä jaksossa talo tai tokassa. Tässä tai tokassa. Ja kertokaa kommenteissa minkälainen talo me rakennetaan. Niin. Saatte päättää. Kuitenkin joku sanoo, että joku kauhean ritstone talo, joka lähtee kävelemään, niin... Vuoden päästä. Tämä on kyllä aika hyvä idea. Ja mä sain aika hyvät tavarat jo aluksi. Ei edes minäkään en osaa rakentaa sitä. Tai kävelevää taloa. No niin. Niin kertokaa mitä muita juttuja me tehdään täällä. Kommenteissa kannattaa kertoa. No joo. Ja mikä sun kanavan nimi nyt olikaan, kun mä unohdin sen? No... Mä kyllä vaihan tän kanavan nimeä. Tää taitaa löytyä nyt sitten jonkun ajan päästä eri nimellä. Ja vaihdat kuvankin. Ei vaihankin. Tää on niin vanha tää mun kanava, niin tää pitää vaihtaa. Joo.
kivimiesko. Sä oot päässyt jo niin pitkälle. Mitä? No mulla ei Mä oo oon edes hyvä puuta Minecraft-pelaaja. yhtään. Mulla ei puuta yhtään, kun mä seikkailen ja hypin kalliota pitkin. Joo, mulla on joku kivikirveskin. Mä vaan craftaan mua kiviarmoreet hyvää. Kohta Arnolla on kiviarmorit. Niitä armoreita ei oo edes olemassa. Juu, sä sanoit niin. Tää vitsiä. Sä sanoit, että kohta mulla on kiviarmorit. Enhän sanonut. Mitä ihmettä? Mitä sä puhut nyt? Uuni. Mä sain jo uuninkin. En kommentoi tuohon asiaan. Joo, uuni on niin yleinen juttu, että kuka nyt... Meitä nää Gold Nuggetit pois, mä otan nää. Hei, myös kertokaa kommenteissa, eikö niin, että se sanoo, että kiviarmorit tekee itsellänsä? No, minä katon ne kommentit. Mä saatan joskus puhua väärin. Mitä? Niin, tai voi joskus. No, Mutta eikö kaikilla ole jotain pieniä vikoja niiden puheessa? No jotain vikoja minun puheessa on ihan sama. Mä näen muuta sinua. Tuo on sinun päin. Näkeekö kukaan muu teistä sen nimikyltiuka missä? Mä näen Creeperit. Mä tiedän, että sä oot tuolla jään päällä. So I'm coming for you. En mä oo enää siellä, mä oon tosi kaukana siitä. No come on, jätkä. Mitä? Missä Mä sä sanoin, oot? että mä seikkailen. Heippa! En, Toivottavasti mä jätän otit kannettavaa sängyn mukaan. No minullakin on sänky, mutta sä oot. Okei, no minäkin nukun. Joo. Mä lähden. Tää on ihan sairasti zombeja tuveessa. Missä ihmeessä sä oot, Reino? Mä oon täällä kaukana yhden jättiläisvuoren päällä. Tykkäätkö siitä jääkarhusta? Mä oon jonkun jättiläisvuoren alla. Se taitaa olla tää, jonka päällä mä oon. Näetkö sä minua? En. Onko siellä vettä siinä lähellä? On. Ja onko siinä lähellä tää jäätikkö? No ei, mä menin siitä jo vähän kauemmas. No minkä takia me ei voida pysyä yhdessä? Kun mä kuitenkin tuun kohta takaisin. Haluan vaan etsiä jonkun hauskan paikan, Mä mihin mennä. silti seuraa sinua, vaikka mä oon niin lähellä kuolemaa jo. Niin ihme, jos Joo. tykätkää videosta ja tilatkaa meidän kanava, niin näette näitä videoita vielä lisääkin. Joo. Niin ja kertokaa mitä me tehdään niillä seuraavilla. Joo, mä paistan perunoa nyt. Haista huilu. Paistan perunoa, koska mun tyypillä on aika iso nälkä. Niin samalla mä syön vähän leipää. Me tehdään hyvää ruokaa. Tänä ootellessa pitää vähän leipää. Ruokatauot. Reikäleipää. Mikä ihmettä toi leipä teleporttas? Mikä? Leipä teleporttailee. Eiku toi lehmä? Lehmä teleporttailee. Vielä parempi juttu sulla. Niin, tämä jakso oli vähän niinku semmoinen, että me vähän aloiteltiin jo ja sanottiin teille, että tämäkin se yksi juttu, että tykätkää ja kertokaa mitä me tehdään seuraavalla videolla. Jätkä on sanonut ton monta kertaa. No niin, koska se on oikeasti pitkästä aikaa ja melkein ekaa kertaa pitkästä aikaa. No ekaa kertaa tekee kuin pelivideoita, niin pakkohan se monesti sanoa. Voi vitsi, mun äiti tuli. Joo. No, Moro. eikö tää video alkaisi olla tässä? Joo. Se ois. No! Heippa!